näin unessa miehen, joka loisti auringonvalossa. Se on hän. Ja se on Raakelin aviomies. Sinä seuraat himoja, siis se ei ole sama asia kuin rakkaus. Jag själv att frukta att vårt lilla Åland hemligen förvandlas till ett myllrande näste för trolldom. Skyldig till att ha nyttjat svart magi. Sådana nörd. Tulen morsian. Elokuvateattereissa 9. syyskuuta.